Afrikka kutsuu, viides osa. Lähes vuosi oli jälleen vierähtänyt kentällä kiertäessä. Yhä näytti tilanne vaikealta sodan jälkeen ja toiveet ulospääsystä lähetysoppilaille olivat niukkoja. Matkavaluuttaa ei myönnetty eikä matkalupiakaan saanut. Englantiin pääsi kyllä työhön ja sinne päättivät sisaruksetkin yrittää. Seurakunta antoi heille luvan lähteä Englantiin työhön kieliopiskelutarkoituksessa. Matkavaluutan saanti oli kuitenkin mahdotonta Englantiin saakka. Siksi piti yrittää ensin Ruotsiin työhön hankkimaan matkarahaa Englantiin menoa varten. Larsmon lähetyskodissa puuhattiin lähtöä. Toisiakin oli samoihin aikoihin lähdössä eteenpäin yrittämään ja ilo oli suuri, kun vihdoin pitkän tauon jälkeen jono alkoi liikkua. Lähetyskoti jäi. Juna kiidätti heitä kohti Turkua, satamaa, josta tie alkaisi Afrikkaan. Vain uskon silmä näki sen tuona hetkenä, tien avoimena kutsumuksen maahan. Ei ollut joukkoja saattamassa satamassa sinä kylmänä jouluaatonaattona, kun sisarukset astuivat laivaan. Kolme ystävää jäi vilkuttamaan jäiselle laiturille. Kolme pientä kukkakimppua, orvokkeja ja kieloja värisi lähtiöiden käsissä, tuoksuen talvisessa viimassa ikään kuin uhmaten sen kylmyyttä. Sinne he jäivät, ystävät, rukouksin taistelemaan ja uskomaan. Ehkäpä heidän uskon silmänsä näki ikikevään koittua tuona kylmänä talvipäivänä. Laiva kulki hiljaa eteenpäin. Sen keula ryskyi jäiden särkyessä. Se kulki hiljaa ja varmasti avovettä kohti. Pienessä hytissä kaksi matkustajaa vaipui polvilleen kiitokseen. Hekin olivat matkalla avovettä kohden kuuliaisuuden tuomiin siunauksiin. Ruotsi oli silmiä häikäisevä jouluhumuineen. Vuosia olivat Suomen kaupat olleet tyhjinä. Täällä hyllyt notkuivat ylellisyystavaraa. Vanhainkoti lähellä Tukholmaa tuli sisarusten työpaikaksi Ruotsissa. Siellä oli jo ennestään Bertta Kytösmaa eteenpäin ponnistelemassa. Työ oli siivousta ja astiainpesua aamusta iltaan. Niin että selkä tuntui katkeavan, mutta välikö sillä liinaseen karttui kruunuja, jotka huolella tallitettiin odottamaan sitä päivää, jolloin Englannin matkalipun hinta olisi täysi. Kaksi kuukautta oli kulunut, työ tuntui ylivoimaiselta, kädet pykivät ainaisesta pulverin käytöstä ja illoin oli väsymyksen tuoma itku unilääkkeenä. Liinasessa ei ollut vielä läheskään lipun hintaa. Eräänä iltana heidät oli kutsuttu Phoenix-palatsissa kokoontuvan helluntaiseurakunnan seurakuntailtaan. Siellä heitä odotti suuri yllätys. Seurakunnan vanhimmat olivat saaneet kuulla kolmesta lähetysoppilaasta, jotka hankkivat matkarahaa työllään. Nyt he halusivat yllättää heidät ja keräsivät uhrin matkakassaan. Lähes 800 kruunua. Sisaret eivät osanneet uskoa korviaan. Nyt olisi matka Englantiin taattu. Kiitollisin mielin he vastaanottivat seurakunnan lahjat. Muutaman päivän kuluttua he jo olivat matkalla Englantiin. Juna kiisi halki Ruotsin. Vaunussa pidettiin kiitoskokousta. Kolme onnellista tyttöä siellä kiitteli Herran uskollisuutta, joka näin ihmeellisellä tavalla oli avannut heille ovet eteenpäin lähetystiellä. Suomesta lähtiessä joulukuussa 1946 Eeva Raatikainen. Mestarin edessä. Olet pyytänyt, mestari, myöskin mua sun antamas elämän uhriksi tuomaan. Siksi kiitän, nöyrästi rukoilen sua. Sen tahtoisin jättää sun armosi huomaan. Vaan kuinka mä uhrini sulle annan? Niin halpa ja pieni oon, tomua vain. Minä turmelusluontoa puutosta kannan, maan muotoa köyhyyttä tunnussain. Niin, ehkäpä iloksi iloitsevaisten,
mun eloni tulla voisi. Hääjoukossa seurassa onnekasten vain riemua lauluni soisi. Tai seuraksi itkevä matkamiehen se kyllin arvokas oisi. Muuttumaan lähteeksi maan kyyneleisen, josta nääntyä juoda voisi. Haen katsettas, vastuuta tämäkö riittää. Oi mestari, tääkö jo kylliksi on? Myös tästäkö saisin mä kerran niittää, ja täyttyiskö kaipuuni pohjaton? Näen silloin herrani ristin puulla, verivirrat vuotavat haavoistaan. Saan äänen lempeän myöskin kuulla, pyhyyden loistaessa kasvoiltaan. Oi lapseni, minua katso ja nää, mun kuoloni kalkkini hinta. Jyvä vehnän, jos kuole ei, yksin jää, vaan sen kuolosta nousevi vilja. Saan vaipua käteensä siunaavan alle, verivirrat vihmovat tuntoain. Oi armo tullut on etsivälle, sua kuoloon saan seurata vapahtajain. Ja niin kuin kylväjän siemenellä on sitkaimmin merkitty paikka, myös paikkani tiedät, vie tahtosi tiellä vaikka maailman äärihin saakka. Oi ottaos kaikkeni, kaikkeni mun, se kätkeys maahan hiljaa, et noustessa lauman lunastetun sais nousta taivaista viljaa. Laiva saapui hiljaa sumuiseen Tilburyn satamaan. Pienen maan pienistä matkustajista kaikki näytti suurelta ja mahtavalta. Laivoja suuria ja pieniä oli satamassa. Suuri joukko eteviä kantajia hyökkäsi matkustajien kimppuun saadakseen heidän viimeisetkin rahansa, jotka laivamatkasta olivat jääneet. Silloinpa kuuluikin aivan oikealla suomen kielellä. Rauhaa! Veli, syvääntöhän siellä oli uusia tulokkaita vastassa. Hän ja sisar Näätänen olivat jo aikaisemmin tulleet oppimaan englantia päästäkseen eteenpäin lähetystiellä. Lonto oli kuin loppumaton harmaa kohiseva meri. Kuopioliemeillä kasvaneille Eevalle ja Almalle se oli aivan liian suuri. Onneksi ei sinne tarvinnutkaan jäädä, vaan pian oltiin taas junassa, joka kiisi Englannin vihreiden kevätniittyjen halki Kelvedoniin, joka tuli olemaan sisarusten koti vuoden ajan. Kelvedonin koti oli suuri lasten koti. Siellä riitti puuhaa aamusta iltaan. Väliin sai olla työssä lastenosastolla, väliin pyykillä, väliin taas ompeluhuoneessa. Omat oli vaikeutensa vieraalla maalla vieraan kansan parissa. Päivät tuntuivat kuluvan aivan liian hitaasti, mutta öisin suloinen unen valtakunta oli Afrikka, mustien maa. Siellä ne ajatukset viipyivät usein päivisinkin työn touhussa. Sydämessä soi ainainen rukous. Herra, avaa ovi Afrikkaan. Kelvedonin kodissa vierähti vuosi sopimuksen mukaan. Afrikan ovi vain näytti pysyvän suljettuna. Sisarukset yrittivät nyt työhön Lontooseen, sillä maalla ei ollut mitään mahdollisuutta edes tiedustella Afrikan asiaa. Työpaikaksi tuli nyt suuri raamattu opisto Lontoon keskustassa. Talo oli yli 100 vuotta vanha. Se oli suunnattoman suuri, 5-kerroksinen kivitalo. Sen suojiin mahtui 100 oppilaita. Siellä sisaruksille riitti työtä aamusta iltaan. Jokaisella siivoojalla oli 20-30 huonetta siivottavana päivittäin. Jo alkuun työ näytti liian raskaalta. Kuitenkaan ei ollut mitään muuta mahdollisuutta eteenpäin, ja taaksepäin ei tehnyt mieli palata. Siksi sisarukset yrittivät sitkeästi päivästä toiseen. Talo oli täynnä kansaa, ei ollut edes hiljaista nurkkaa, johon olisi saanut mennä rukoilemaan. Illoin kun kaikki oli hiljaista, sisarukset hiipivät kylpyhuoneeseen rukoilemaan. Siellä sai aina usko uutta vahvistusta, ja Afrikan ovi tuntui olevan aukeamassa, vaikka näennäisesti ei ollut toivoakaan. Eräänä iltana sisarukset istuivat erään lähetyksen lähetyskokouksessa.
Puhuja oli Afrikan lähettejä ja kertoi Afrikan avoimista ovista. Kokouksen jälkeen lähetyksen sihteeri nousi puhumaan. Hän kertoi, miten heillä olisi tilaisuus lähettää useitakin lähettejä Afrikan kentälle, mutta ei ollut halukkaita lähtiöitä. Samalla hän vetosi kuulijoihin, jos heidän joukossaan olisi joku kutsuttu mistä seurakunnasta tai maasta tahansa, voisi ilmoittautua lähtiäksi Etiopiaan, jonne he silloin kaikki kipeimmin tarvitsivat lähettejä. Eeva ja Almakin jäivät ilmoittautumaan joidenkin toisten kanssa. Seuraavana päivänä heidät kutsuttiin lähetyksen toimistoon. Keskustelu koski suurimmaksi osaksi heidän lähetyskutsuaan ja uskoon tuloaan. Sihteeri näytti toivorikkaalta. Vihdoin näytti kaksi olevan valmiina lähtemään. Keskustelun loputtua hän antoi sisaruksille joitakin papereita täytettäviksi hakemuksia varten ja käski tulla seuraavalla viikolla uudelleen papereiden kanssa. Viikko näytti kuluvan aivan liian hitaasti. Sihteeri oli maininnut, että jos hakemukset hyväksytään, lähtö tulisi aivan heti. Pamppailevin sydämen sisarukset seisoivat jälleen viikon kuluttua toimiston ovella. Sihteeri otti hakemukset ja alkoi lukea. Hakemuksiin oli liitetty lyhyt todistus uskoon tulosta ja kokemuksista uskon tiellä. Kun sihteeri oli lopettanut lukemisen, hän sanoi, hakemuksenne ovat hyvät ja aion esittää ne ensimmäisenä johtokunnalle sillä ehdolla, että muutatte niitä vähän. Jättäkää kertomuksestanne pois maininta Pyhän Hengen kasteesta. Samalla hän kertoi, että he olivat ottaneet eräälle kentälle lähettejä helluntaiherätyksestä, jotka saarnasivat siellä Pyhän Hengen kasteesta, ja kaikki heidän seurakuntansa sillä alueella muuttuivat helluntaiseurakunniksi. Nyt he halusivat jokaiselta lähetiltä kirjallisen sitoumuksen, että he eivät saarnaisi Pyhän Hengen kasteesta. Esitys tuli sisaruksille kuin salama kirkkaalta taivaalta. Tätä he eivät osanneet odottaakaan. Kieltääkö Raamatun totuudet sillä ehdolla, että pääsisi Afrikkaan? Ei koskaan. Sitä emme tule koskaan tekemään, vakuuttivat molemmat sisarukset yhteen ääneen. Siinä tapauksessa emme voi teitä ottaa. Vähän matkan päässä toimistosta oli hiljainen puisto. Siellä vierähti koko iltapäivä. Puun juurella vuotivat kyyneleet virtanaan pehmeälle ruohikolle. Ovi oli jälleen sulkeutunut rakkaalle kentälle, mutta sydämessä oli rauha. Rauha, jota koetaan kuuliaisuuden tiellä synkimpinäkin hetkinä. Päivä toisensa jälkeen kului työssä Raamattuopistossa. Yksi ilo oli sentään kovasta työstä ja se oli se, että punnat lisääntyivät vähitellen Afrikan matkakassaan. Ensimmäinen vuosi oli mennyt hukkaan siinä mielessä, sillä siitä ei ollut paljon palkkaa. Opiston nurkalla oli jäätelökoju ja hedelmäkauppa, mutta päättäväisesti sisarukset veivät viikoittaisen palkan pankkiin Afrikkaa varten. Toinen vuosi Englannissa alkoi lähestyä loppuaan. Silloin se tapahtui, se oven avautuminen Afrikkaan. Pentekost-lehdessä oli uutisia maailman kaikilta kentiltä. Eräänä päivänä siinä oli pieni uutinen Keniasta. Keniassa helluntailähettejä. Se oli jotakin uutta sisaruksille. Vielä samana iltana läksi kirje lentopostissa kohti Keniaa. Vastaus tuli. Teemme parhaamme. Hankimme teille maahantuloluvat. Kannatusta he eivät voineet luvata, mutta toivottivat tervetulleeksi, jos tulijoilla olisi rohkeutta tulla ilman vakinaista kannatusta. Nyt oli taas asiaa kotiseurakuntaan. Iloinen uutinen lähetettiin kiireesti seurakunnalle. Vihdoin ovat ovet auki Afrikkaan. Samoihin aikoihin satakunnan seurakunnat etsivät uusia lähettejä. Sisarusten ilolla ei ollut rajaa, kun he saivat kuulla, että heidät oli valittu satakunnan läheteiksi. Joulu oli tulossa, mutta kiireesti saatiin matka järjestymään kotimaahan jäähyväisille. Hyvästi Englanti, vilkuttivat iloiset sisarukset lentokoneen ikkunasta, kun kone suuntasi Suomeen päin.
Ihanaa oli viettää joulu rakkaan äidin kanssa. Äiti oli tullut vierailemaan eelispoikansa luokse Haukivuoren koululle. Sinne sisaruksetkin kutsuttiin joulua viettämään. Noina päivinä ei lakannut kuulumasta Herran ylistys koulun suojissa, sillä pelastus oli kohdannut tätä ennen muotojumalista kotia. Kylällä oli edellisenä talvena puhaltanut herätyksen tuulet. Kirkkoherra Tani ja pastori Parviainen olivat saaneet olla herätyksen välikappaleena. Ilta illan jälkeen kokoushuoneet olivat täyttyneet janoisista kuulijoista. Monet kylän entiset villitsijät olivat kääntyneet ja kokeneet pelastuksen. Seuroja pidettiin usein koululla, mutta opettajalle ja hänen perheelleen tällaiset tilaisuudet olivat vieraita. Uskonnollisia he kyllä olivat, mutta tämä näytti menevän jo liian pitkälle. Kiirastorstai-iltana oli jälleen ollut kokous koululla. Opettaja istui takana seuraten kokouksen kulkua. Sanan saarna herätti häntä synnistä, mutta hän ei tahtonut näyttää kyläläisille olevansa syntinen. Kun hän liikutukselta ei enää voinut istua luokassa, pakeni hän omalle puolelle. Siellä häntä kuitenkin kohtasi merkillinen näky. Aino, hänen puolisonsa oli polvilla lattialla itkien suuressa tuskassa. Kokousten aikana hän oli tullut vakavasti kiinni otetuksi ja synnit painoivat hänen tunnollaan, mutta miehensä pelosta hän ei ollut uskaltanut pyytää esirukousta tai ilmaista tilaansa. Siinä mies ja vaimo polvistuivat yhdessä kamarilattialle. Luokan puolelta kuului itkua ja iloa. Ihmiset tunnustivat syntejään ja vapautuivat. Omalla puolellaan opettajat tunnustivat syntejään ja rauha täytti heidän sydämensä. Käsi kädessä he astuivat luokkaan uusina luomuksina, uusina opettajina ja armahdettuina syntisine. Iloisina he kertoivat, miten he juuri nyt olivat saaneet kokea pelastuksen. Kuulijoiden joukossa oli joidenkin lasten vanhempia, joiden kanssa oli ollut epäsopua. Heiltä opettajat pyysivät anteeksi kaiken, mikä heidän puoleltaan oli ollut väärin. Yksi ja toinen nousi tunnustamaan syntejään. Opettajien esimerkki antoi rohkeutta aremmillekin tunnustautua Jeesuksen seuraajiksi. Niin oli opettajaparista tullut uskovia. Rakkaus Jumalan työhön syntyi myös heidän sydämessään heti uskoon tultua. Niinpä heistä tuli myöskin Jumalan sanan saarnaajia. Sisarusten ja äidin joulu muodostui rakkaaksi perhejuhlaksi uskovan veljen kodissa. Jumalan kiitos ja ylistys ei lakannut kuulumasta noina päivinä koulunsuojista. Ihania olivat myös kokoustilaisuudet, joihin kyläväki riensi toiset kuullakseen pelastuksen sanomaa, toiset iloitsemaan yhteisestä uskosta ja jättämään jäähyväisiä kaukomaille lähtiöille. Joulu jäi ja sisarukset alkoivat jäähyväismatkan Satakunnan seurakunnissa. Noilla matkoilla oli lähettäjillä tilaisuus tutustua lähtiöihin ja lähtiöillä lähettäjiin. Monet lähetysystävät tulivat silloin rakkaiksi lähtiöille. Noiden kokousten aikana heille tuli yhä selvemmäksi, miten lähetystyö on ennen kaikkea seurakunnan työ. Pakanuuden pimeydessä ei lähetti yksin kestäisi ilman lähettäjäseurakuntien tukea ja esirukouksia. Noita esirukoilijoita Herra antoi monia sisaruksille tämän matkan aikana. Jäähyväisjuhla Porissa muodostui unohtumattomaksi. Siellä istuivat lavalla seurakuntien vanhimmat, monet heistä kokeneita, Herran työssä harmaantuneita. Lähtijät tunsivat itsensä pieniksi ja mitättömiksi heidän rinnallaan. Kyynelin he rukoilivat. Oi jospa voisimme olla heidän luottamuksensa arvoisia lähettejä. Nyt sulle tahdon mä kaiken antaa ja pyydän, pyhitä huuleni. Suo alttar hiilen mua kosketella, niin sua kiittelee kieleni. He lauloivat laulaessaan, suo kärsiville mun apus tuoda, huojentaa kuumeisen tuskia. He eivät tienneet, että sadat sairaat, kuumeiset ja kärsivät tulisivat odottamaan apua heidän käsistään. Jäähyväiskokous Turussa oli myös siunattu. Aivan hävetti istua lavalla kukitettuna.
Tämä oli koti, seurakunta, jonka helmassa oli kasvettu, koettu ilot ja surut, saatu hengellistä ruokaa, jopa vitsaakin. Juuri siksi se oli koti. Vielä lyhyt jäähyväiskierros omaisten luo. Vanha harmaapää äiti tiesi, ettei hän enää tulisi näkemään rakkaitaan tässä maassa. Hän sanoi, näkemiin rakkaat lapseni. Sinne hän jäi, uskollinen esirukoilija, toimittamaan viimeistä rukoustehtäväänsä lastensa puolesta, saattaakseen heidät onnellisesti perille kutsumuksensa maahan ja sitten hiljaa siirtyäkseen odottamaan vanhuskasten ylösnousemusta, jolloin hän saisi rakkaansa takaisin ainiaksi. Omaiset jäivät, toiset iloitsemaan ihanasta arvasta, joka oli perheen nuorimmille tullut, toiset ihmettelemään merkillistä ulkomaan matkaa. Lähtöpäivä kesäkuun 15.1949 koitti vihdoin. Silloin sisarukset astuivat junaan Turun asemalta päämääränään Helsinki, jossa heidän oli määrä tavata tulevat työtovereinsa veli ja sisar Kusmin sekä pikku Valle. Sion seurakunnassa oli viimeiseksi illaksi järjestetty jäähyväiskokous ja leivän murto. Eespäin riennä kruunu odottaa luonaan kirkkaudessa, lauloivat ystävät lähtiöille. Helsingistä matka alkoi laivalla Tukholmaan. Sieltä taas noustiin Skandinavian linjan lentokoneeseen, joka nousi ilmaan mukanaan paljon matkustajia eri maista, mutta onnellisimpia heistä lienee ollut pieni suomalaisten joukko matkalla Keniaan.